Morjesta porukka, meikäläisen nimi on Toni ja tervetuloa jälleen kerran tänne. Täytyy sanoa, että tää oli hölmö homma. Oikeesti, toi on mun mielestä niinku aivan järkyttävän hölmö homma. Mä mokasin tämän kanssa. Mä otin täältä vain aivan ajattelematta mitään, niin se sangon pois ja näin. Ja no, laitoin sen tänne sitten. No, nää on molemmat sangot tyhjiä nykyään. Jotta se vähäinen magneetit, mitä saatiin kerättyä, niin se on gone. Mut joo, tämä oli hölmö homma. Siis sehän ei suostu ottaan täältä niinku, server is full. Aha. Se ei suostu ottamaan täältä, jos ei tää rauta ole paikallaan. Siis tää on toki mun mielestä ihan idioottimainen systeemi. Miksi se on tosi helpompi ottaa täältä? Rauta on nostettu tosta pois, eikä niin, että sen pitää tuolla pikkulapiolla ottaa tuota... Tää on mun mielestä toki niinku ehkäpä yksi idioottimaisimmista systeemeistä, mitä tässä pelissä on, mutta eipä se mitään. Ei anna ihan kaiken häiritä. Mutta nyt on tosiaan tilanne se, että nämä pitää saada tästä tyhjäksi, koska nämä on täynnä. Ja sitten meidän pitää ruveta oikeesti työstämään aivan persehiessä tätä hommaa. Nyt on vain sellainen homma, että ennen kuin ruvetaan persehiessä työstämään niin, ja kaivamaan oikein niin kuin aikuisten oikeesti, niin mun on pakko käydä kylällä, mun on pakko käydä ostamassa noita sankoja. Niitä saa ostaa varmaan 20 heti saman tien. Ei nyt aivan niin paljon, mutta kyllä niitä pitää ostaa. Niitä pitää ostaa useampi kappale, koska justiinkin toi, että nyt oli sangoista puutetta ja sangot meni vähän niinku hukkaan ja sillä lailla, jotta näin. Ja tosiaan edellinenkin jakso ylitti 4000 näyttökertaa niin kauan, että tätä sarjaa jatketaan, kun 4000 näyttökertaa ylittyy. Jotta loppuun kun kanan lento seinään, jos jää alle 4000, niin sitten olen todennut, että tätä ei enää tarvita. Mitä? No voi jumalauta. Aivan niinku tässä teesi rahan menoa muutenkin. Nyt on jo tämänkin rengas hajalla. Voi vittu. Mitä paskaa. No, eipä se mitään. Vedetään rengaspuhki. Lähdetään tuonne kaupalle asti pääsee. Ainakin nyt tällä kolmella renkaalla. Toivottavasti nyt ei sitten muut hajoa tässä. Niin saadaan kaupalla sitten vaihtaa. Tässä on vähän semmonen erikoinen homma, mitä mä en oo nyt vielä ainakaan hoksannut, että mitä tuon asian kanssa tekis, mutta jos sä esimerkiksi nyt rikot jotain, niin kuin nyt tämän renkaan ja samaten yhden sen poranterän on hajottanut ja sitten sähköjohtoa on hajottanut ja tämmösiä juttuja. Niin kuin tossakin päällä on esimerkiksi, tossa näette varmaan, niin siinä on tuollainen rikkinäinen bensahommeli, niin mä en oikein tahdosta käsittää tässä pelissä, että minkä takia tässä on niin kuin sillä tavalla, jotta noita tavaroita, minkä ne pitää niin kuin kadottaa? Pickup wheel, vittu ku kallis. Sitten mä tarttin itse asiassa, no en minä, ei mun tarvitse noita trailerin pyöriä ostaa, en maksaa aivan hulluna. En varmasti osta. Mutta pikapin renkaan joudun ostamaan, se on niinku ihan nyt niin, että se on vaan pakko ostaa. Pitää ensimmäisenä tunkata tämä räiskäles tästä ylös, muuten ei tuu mitään. Näin, ja sitten otetaan tuolta luultavastikin tuo käteen. Ja sitten vähän unscrewia ja rengas irti, niin saadaan vaihdettua tähän toimiva eturengas. Jos tää on niinku pirullista, että aikaa menee niinku tällaiseen kaikkien paskaan ja kultaa ei tuu, koska se kulta ei sieltä jumalauta vaan itsellänsä tuu ja... Näin, mutta niinku justiin nyt. Tässä on kauhean romuleja nyt tavaraa tässä oskiksen päällä. Mihinkä mä voin laittaa noin romut, jotta en jää tänne maailmaan, vai siis eikö niitä vaan pysty laittaa mihinkään?
se on niinku yksi, mitä mä en oo vielä niinku käsittänyt, että eikö niitä vaan oikeasti pysty laittamaan mihinkään. No, tämähän tästä tota, niin sutviintuu loppujen lopuksi aika nopeastikin, vaikka ajattelin, ettei tästä tuu mitään. Sitten lasketaan toi alas ja otetaan Jackie Boy ja lyödään Jackie Boy tuonne. Sitten nämä sangot. Nämä ei tuu ikinä edes mahtuun tänne kärryyn varmaan. Nää olisi ihan hyvä, kun nää sais päällekkäin pinottua nämä sangot, mutta kun ei näitä saa, niin ei saa. Mä en nyt tiedä, onko 10 sankoa nyt välttämättä se, mitä mä tarvitsen, mutta se nyt on, mitä on. Okei, siitä viimeinen sanko. Noin, ja sitten lähdetään menemään eteenpäin. Elikkä niin sanotusti takaisin kaivokselle. Nyt meillä on ainakin sankoja, mitä saadaan laittaa sitten vähän sinne tänne ja tuonne. Tuonne, niin saadaan siitä. Meidän on kuitenkin tänä päivänä pakko saada aika ruhtinaallisesti kultaa, sillä tosiaan... Ui saatana, kun luistaa. Sillä kuitenkin niin... Meillä on lainanmaksu, mikä on 40 tonnia vuorokaudessa. Siis aivan hulluja hintoja. The fuel is low. No ei se nyt niin low vielä ole, jota sitä nyt tarvitsisi. Ei ole edes tankki vielä punaisella. Oi saakeli. Joo, tosiaan vähän mainosta tähän väliin. Elikkä tota niin, mä laitan tohon Dessuun Nextory-linkin, mistä saatte tota niin... Niin, Nextorin uudet asiakkaat siis saa 40 vai peräti 45 päiväksi Nextorin ilmaiseksi kokeiluun. Ja kuuntelin, en lukenut. Mä olen erittäin huono lukemaan. Mä vihaan lukemista. Jos mä kuuntelen äänikirjan, niin se on ok, mutta mä pystyn lukemaan. Mun niin kun keskittymiskyky ei anna myöten siihen, että mä jaksaisin keskittyä johonkin kirjaan. Tai yleensäkään mihinkään kirjaan pitkään aikaa. Niin kuuntelin sieltä ton Henry Affleckin tavallaan se tarinan, mikä se nyt oli, rikollisesta miljonääriksi. Ja mun mielestä se kirja oli aivan saatanan hyvä. Se oli niin kuin niin mieletön, että mä voin sitä suositella ihan jokaiselle. Siis se oli jotenkin todella hyvä kirja. Joten ottakaa ja kuunnelkaa. Nyt teillä on mahdollisuus kuunnella se ilmaiseksi. Niin ottakaa siitä linkistä koppia, kuunnelkaa kyseinen kirja. Oli kyllä järkyttävän hyvä. Ajaa, sitten kun mä pystyn laittamaan tänne näitä. Mullahan on täällä tämä yksi sanko, mutta minäkö en pysty voi jumala. Voi terve. Ajoo, nyt tää pelleily loppuu ja nyt miinas meidän tota niin... Vehejäs on, onko se täällä tämä dumpperi, niin nyt lähdetään hakemaan dumpperille tuota niin satsia kyytillä. Niin tosiaan siitä Nextorit haltuun ja äänikirjaa kuuntelemaan. Erittäin viihdyttävää itsensä viihdyttämistä äänikirjojen kuuntelua. Esimerkiksi nurmikkoa leikatessa tai mekin olen tuossa aitapuita sahannut, niin mä oon siinä kuunnellut samalla ja se on ihan mukava homma. Mä en oikein tiedä, mihin vittuun mä tänne parkkeeraisin. Tuohon. Mä siirrän tota sitten tota. Ja pitääköhän mulla laittaa skägäri päällä. No niin, päästäisikö me ensimmäistä kertaa vaikka tälle päivälle jo kaivamaan? Onhan tässä nyt jo taas täristy. Täristyki vaikka ja mitä. Noin, eikö se ole siinä hyvä? Se on vähän tuossa reunalla tuolla ilikeästi, mutta ei anna sen häiritä. Sitten otetaan tosta ja ruvetaan... Jaha, mikäs täällä on homman nimi? Miksei... Hello, yo, ohjain, terve. Ohjain tässä, terve. En puhu mitään. Ei perseen suutti.
No niin, nyt kuulkaa päästähän kaivuu hommiin. Oho, kun täällä... Mitä täällä nyt tapahtuu? Digin, digin, digin. Ja... Ei muuta kuin sieltä vaan kuulkaa kaivelemahan nyt sitten kultarikasta maata. Mietin tossa tohon niin sanottuun lainan kuluihin ja korkoihin ja näin, niin mä mietin semmoista pikku koodia, jotta mullahan olisi toisaalta ihan mahdollisuus niin kun ottaa vielä sitä vuokralle sitä konetta, sitä you know, kyllä te tiedätte, sen millä pystyy niin kun sen millä nyt vain pystyy tekemään sitä. Vittu, tää on pöntön tuntuu sitä. Kaivaminen, haloo, miksi sä jumitat nyt vittu tähän? Tää nimittäin hajoo varmaan, että täällä jumittaa tuolla oikein huolella johon. Niin porauskoneen voisi ottaa vuokralle ja sillä maksaa sen lainan pois, koska se laina tuntuu niinku ihan se tuntuu siltä, että sitä ei saada ikinä maksua. Se on just niin iso laina. Tästä kaivellaan vaan reteesti satseja, niin. Jaha, tällä kertaa vielä on muuten fuelit aika lovina tällä. No, onhan täällä nyt vielä. Mut tämmösiä, tosiaan tällaisia turhia, tyhjiä. Puolityhjiä, ei tarvitsisi kyllä kaivaa niinku yhtään. Pitäis saada niinku tämän niinku aika lailla täytähän tämä kottero ensiksi. Sieltä 30% ja... Mä en oikein tiedä, että musta tuntuu, että mun pitäisi päästä tonne pohjalle nyt jotenkin, mutta mä en oikein tiedä, miten mä sinne pääsisin näillä vehkeillä. Et mun pitäisi tätä reikää niin kuin vaan lähteä suurentamaan ja suurentamaan, nyt mä vain oikeastaan sitä syvennän, mutta mun pitäisi sitä saada niin kuin suurennettua suuremmaksi, jotta mä voisin päästä sinne joskus tällä vehkeellä tonne pohjalle. Koska tämän pohjalta mun pitäisi päästä vielä syvemmälle, mun pitäisi saada ensinnäkin niin kuin toi... Mun pitäisi saada toi kaivinkone tonne pohjalle ja sitten mun pitäisi saada vielä sen jälkeen, toi kaivinkoneen jälkeen, toi dumperi tonne pohjalle. Ennen kuin tässä olisi niin kuin jotain fiksua. Mut joo, nyt tulee tästä aika hienosti. Näin. Me ruvetaan vaan laajentamatta kuoppaa tähän suuntaan, ei siinä sen kummempaa. Mä en tiedä, se katepillari voisi olla toisaalta niinku semmonen hyvä, sillä voisi saada ehkä luotua semmosen NS-reitin vähän paremmin tuonne, mihinkä niinku pitäisi päästä, mutta mä en tiedä. Joo, kyllähän tämähän täyttyy tästä nopeasti, kun ottaa tästä ihan vierestä vaan täyttelee systeemit, niin ei mene myöhälle. No. Kun ei meinaa saada millään itseasiassa järkevää kourallista. 82, vielä varmaan yksi tai kaksi, ehkäpä kaksi. Kaksi kauhallista, niin on päivän ensimmäinen satsi niin sanotusti saatu dumperillä. Tässä on nyt dumppereita tässä kaksi jatkuvalla syötöllä, jotta sais aina täyttää toista ja näin. Yes, se on siinä. Sitten saadaan ajaa dumperi pois. Mä luulen, että me joudun varmaan siirtämään tuota kaivinkonetta itse asiassa eri puolelle tätä laitosta, jotta se saadaan eri puolelle tuota monttua, että se saadaan sieltä sitten kätevästi kaiveltua, mutta en nyt tiedä vielä.
nyt vain pitäisi saada hyvin paljon, tänä päivänä todella paljon noita, mitä nämä nyt on, hippuja, nuggetteja siis. Vittu nuggets. Vittu nuggets. Mä en ymmärrä, miksi koululaiset tykkää nuketa sitä musta kamalinta ruokaa, mitä voi niinku saa. mä en tiedä, miksi mulla tulee näistä kultanuketeista vain mieleen koululaisten nuketit, kyllä vittu. Mä en tiedä, muutenkin kana on vähän sellaista, että se ei oo oikein ihmisen ruokaa. Tai ehkä. Ehkä se voi. Hei! Nyt pitää muistaa, mun pitää muuten muistaa vaihtaa tämä toi power splitterin virtajohto tuohon trommeliin, muuten tää systeemi ei kuulla. Elikkä kaikki lähti käyntiin, kaiken pitäisi toimia. Joo, katokaa. Kulta virtaa, no niin, ei mitään muuta kuin takaisin tuonne koneeseen ja tänään yritetään tehdä tehokas päivä tästä. Tehokas päivä, että saatais mahdollisimman paljon aikaiseksi. Vitsi, kun tää on vähän vauhdikas tää kameran kääntö tällä hiirellä. Hiirellä tosiaan, kun tällä ohjaimen joystickilla. Joystick. On kyllä, eihän, en mä pysty taas käyttää, se on niin nopea. Mä oon nyt saanut tommosen reijän tuohon jyrättyä, mutta mun pitäisi saada vielä isompi. Mun pitäisi saada isompi ja rumempi reikä siihen. Olisikohan se jossain, voisiko olla tässä kohtaa? Ja varmaan siinä on. Onni, ei muuta kuin kuulkaa. Siitä vain. Otetaan tästä nyt vain pintamaata ja nostellaan. Tarvitaan joka tapauksessa. Mitä helvettiä tää nyt tapahtuu? Oho, nuketteja! Jee, jee. Känni päälle. Tää kamera on jotenkin ihan hölmö. Mä en niinku näe, mitä mä olen tekemässä. Tuolta noin ja... Mä ihan salaa toivoisin, että mä putoisin tällä kaivurilla tuonne monttuun. Mä en tiedä miksi. Ehkä se olisi sitten semmonen... Newbie Jing. Vai olisiko? En mä tiedä. Tää on nimittäin jonkun verran kookas tämä hietalaatikko. Siis oikeesti löysikö mä yhden nuketin siitä koko saatanan setistä? Yhden 128 grammasen nuketin sitä. Vittu, mitenkään musta tuntuu, että siihen kultakarttaankaan ei ollut mitään luottamista. Ajattelin, että se pitäisi olla niinku semmonen, tiettäkö, niinku, että tulee ihan hulluna. Nukettia ja kaikkia sun muuta, niin nyt musta tuntuu se, että vittu ei tullut mitään. Ei tämmösiä vajaita. Nyt näyttää paremmalta. Noin. 46% täynnä. Ja lisää vaan. Joko tästä taitaa bensa loppua. Sais edes perkele tämän näin. Tämän nyt tätä kuokittua tämän lastin ja sitten vasta toi bensa loppuisi ja olisi niinku huomattavasti kivempi. Tässä on nyt vähän semmoinen tosiaan, että mä ajan tätä vain niinku alemmas ja alemmas niinku
tätä reikää, mutta mä en tee tänne minkäänmoista kulkureittiä. Et siihen mä ehkä tarvittisin jopa sitä. Sitä, mistä mä nyt oon puhunut, sitä caterpillaria. Ahaa, nyt mä olen jossain... Find better place. No, vittu, mitä helvettiä. No. Ei tuu kuin vajaita kuormia, vaikka kuinka yrittäis vääntää, niin... Vajaa kuorma killistää. Eikö nyt on varmaan tilanne sellainen, että mä joudun ihan oikeastikin vähän miettimättä kaivinkoneen sijaintia tässä nyt. Jotenkin tuntuu, että mä en nyt voita tästä kohtaa enää niin kuin mitään. Mulla on vähän semmoinen tunne, että mä kierrän ehkä tuohon toiselle puolelle tuota... Vittu kun polttoaine nyt vain riittäisi siihen asti, että mä saisin nyt kaivettua tuon puuttuvan 33% tonne kyyttihin, niin mä olisin siihen tyytyväinen. Ja mulla on jotenkin nyt semmoinen tunne, että mä en välttämättä sitä saa tehtyä. En tiedä. Tämä pitää ainakin kultakartan mukaan olla hyvää seutua. Tästä pitäisi ihan hulluna tulla goldia. Mutta mä en tiedä. Musta jotenkin tuntuu, että tästä ei välttämättä nyt tuu sitä kultaa niin kuin mä haluaisin tästä tulevan. No niin, minä työr. Siitä ja... Siihen parkkiin ja sitten haetaan toi venkula tuohon vierähän. Eikö sen tuohon saa tuolla kipattua? Luulis ainakin. Noin. Ja sitten lähtee kaivamishommat taas käyntiin uudemman kerran. Josko täältä nyt sitten saatais voita siihen leivän päälle. En tiedä, sanoo. Mutta toivos on hyvä elää. Jotenkin ihan hullun tuntusta, kun tuntuu, että pitää kääntää näitä kaikkia namiskukkelia aivan väärinpäin. Tää kuvakulma on jotenkin hyvin hämäävä. Okei, 85%. Kello on jo saatana 10 ja... Mä oon saanut 2 kuormaa vasta kaivettua. Ei. Miksi et sä nosta? Jou! Mitä tapahtuu? Aa. Siis tää ei niinku... Tuliskaan se nyt täytä. Jes. Se on täynnä. Sitten ajetaan tämä venkula tuonne. Tuonne tosiaan taas tuonne meidän kaivokselle. Ei kaivokselle, kuin huuhtomolle. Ja jos ei se ole porsinut jo jostakin. Mulla on vähän semmoinen pelko, että se on varmaan porsinutkin tämä koko laitos.
laitos, onko niihin sankoihin tullut mitään, 19%, siis luultavasti se 5 kuormaa tämä niinku vaatii tämä. Tämä aina tämä. Siihen vaan kippi auki ja rojut ränniin niin sanotusti. Okei, osaatteko tuot? Niin mä vähän epäilinkin, että osaa. Sitten me joudun hakemaan nyt seuraavaksi sitten sen lava-auton ja sitten vielä polttoainetta sinne kaivurille. Tuntuu, että tästä ei tuu mitään. Tää menee ihan tämmöseksi hirasteluksi ja venkoiluksi ja vänköilyksi ja kaikissa sun muuksi. Ja tuo mua nyt jännittää toi... Tämä. Kun... Täällä on vähän semmonen juttu, jotta... Miksi tämä... Ai, tästä lähti vain äänet. Mä ajattelin, että mitä tällä oikein tapahtui, mutta tästä lähti vain äänet. No niin, sitä löytyy nukettia. Hyvä, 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 hyvä. Että jaksaako tämä tulla täällä kentällä, kun toi kärry. Kärry, kun se on vähän tommonen surkia, kun sit on renkaat, kaksi rengasta itse asiassa hajalla ja... Missä se on? Oliko se tossa se? Se taisi olla tossa se. Eikö se on jossain täällä se tankkauspiste? No niin. Sieltä vähän refuelia, niin saadaan tankkiin tavaraa. Voidaan saada tässä vielä jotakin. No en tiedä. Kello menee. Kello on niinku 11:30. Jumalauta. Aika menee. Mikähän tämä mysteeri nyt lähtee? Nyt se repii ton letkun hajalle, kun se lähtee yhtäkkiä vain vierimään johonkin, eikö? Älä kuule saatana lähde mihinkään nyt. No niin, vitsi kun tänne menee paljon tavaraa. Mutta eipä tänäkään nyt kannata vajaaksi jättää, että kannattaa vetää tankki täyteen vain heti kerralla. Ei vittu, tää menee niin koko tankillinen tänne. Nyt loppuu tää tankkaaminen. Tankataan vähän tätäkin, ettei se huuda koko ajan sitä, että on tyhjä. No näin. Sitten lukko päälle ja menokse. No niin, mennään. Excuse me, what? Koitan nyt sutia vaan itses irti, eihän nyt niin iso mäki siinä on. No ne, näin. Parastahan se on tässä, että siis mä en käsitä mihinä kohtaa noi renkaat on hajonnut. Ei mulla ole niinku mitään käsitystä siitä. Noi renkaat vaan hajosi ja that's it. Siinä ei ole loppujen lopuksi mitään tekemistä minkään kanssa. Okei. Okay. Tuo nyt tossa ja täällä on varmaan, mä epäilen, että täällä on varmaan homma tehtynä. No, tyhjää on. Mä otin tän kiinni, ettei polttoaine kulu. Otetaan tuo venkula tuolta ja lähdetään venkulan kanssa takaisin tonne. Tonne kaivoksella. Ja ruvetaan sitten, jatketaan hommia. Paska.
Tämä on välillä niin haastava saada tämä ajoneuvo niin kuin oikeahan kohtahan. Tai tuolla peruuttaminen on välillä siis tosi haastavaa. Tuommoinen. Tuon kanneen kun sais aivan täysin pois tästä laitteesta, niin olisi helvetin hyvä homma. Että jos se joskus putoo tästä, niin en laita takaisin. Koska en ole nähnyt sitä kertaakaan vielä tarpeelliseksi, että se pitäisi niinku sieltä... No just tämän takia se on niin saatana vaikeeta, kun toi kansi koko ajan niinku tiellä. No tuolla ilmeisesti näkyy joku peruskallio, että me ollaan vedetty se niinku sinne asti. Kärryllä tai mihinkä se menee. Yes. Sitten vielä pari kourallista. Tää tuli kaivettua aika nopeasti. Mut joo, niinku se, että mitä tässä sitten voi vielä saavuttaa, on se sen kultakauppiaan kanssa tai sen, joka sulattelee noita, niin sille voi grindata sitä magnitudea. Mutta niinku peruspeli on tavallaan pelattu. Se ei muutu siitä miksikään. Peruspeli on pelattu aika lailla, että se on niinku aika hyvin tässä. Jotta ilman nukettia tämä ei olisi ollut minä kohtaan mahdollista vielä. Eikä pitkään aikaan. Mutta mä tätä kerran kokeilin sillä veteraan tasolla ja se oli kyllä, täytyy sanoa, että se oli... Vai oliko se mä en muista, mikä se oli, mikä oli vaikein taso, niin mä tätä sillä pelasin. Ja se oli, täytyy sanoa, että se oli jopa turhauttava. Sen niin kuin se juttu oli... Ei siinä ollut mitään, ei siinä ollut mitään mieltä. Se oli liian semmoinen niin kuin, please, älä nyt kikkaalle taas jotakin omias. Niin se oli vähän semmoinen, että eihän sitä, siis sitä kultaa ei tullut ollenkaan, nukettia ei tullut ollenkaan, se oli, niin kuin, se oli hyvin turhauttavaa. No niin, nyt toivotaan isoja läjiä nukettejä. Eikö se tuli vain tuo käsijarru-ilmoitus. Olisi nyt tullut nuketti-ilmoitus sieltä, että joku 14 kilon lohkare löytyi tosta kohtaa, tai 15 kilon lohkare, tai 100 kilon lohkare. Niin, semmoinen, mitä nyt yleensä tapaa löytyä, 100 kilonen lohkare, niin se olisi ollut hyvä. Mutta kun ei, niin ei. Ei mitään semmosia. Aina joutuu vaan pettymään. Myönnettäköön, en ole katsonut kultakuumetta niin kuin vuosia enää. Silloin kun tää peli tuli, niin silloin tuli katsottua kultakuumetta, mutta... Vielä jokseenkin, mutta nykyään ei ole mitään tietoa enää ketä siellä on. Ja siellä varmaan se parkkeri on aina vaan ja näin, mutta siinä tulee myös semmoinen vähän, että kun tehdään tarpeeksi monta kautta jotain asiaa, niin se lakkaa niinku vittu kiinnostamasta. Justiin sama niinku kävi esimerkiksi American Chopperin kanssa. Se oli mun mielestä loistavaa viihdettä, mutta kun sitä tehtiin liian kauan, niin se kadotti sen ideansa. Samaten kuin Gas Monkey Garage, oikeastaan se kaikki nämä tämmöiset. Ja samaten niinku tää kultaryssä, niin tääkin on vähän niinku sillä lailla mun silmissä ainakin menettänyt sen semmosen niin sanotun katsonta-arvon ja sitten toi mikäs tämä nyt on, hengenvaarallinen saalis, niin se kans muuttui semmoseksi, että liian kauan, liian paljon ja liika samaa. Ja niinku
ei jaksa kauhean kauaa katsoa. Ja niin kuin mä epäilen, että tämänkin sarjan kanssa tulee käymään niin, että tässä pitää vaan kaivaa, kun se on muuta tekemistä, niin tämä muuttuu tylsäksi. Jo sikäli mikäli, ettei se ole jo muuttunut. Mistäs mä tiedän, saako tämä jakso enää 4000 näyttökertaa. Mut joo, siis se on monesti kyllä semmonen juttu, jotta älä nyt sitä kopista pölyvästi poistuu, kun nostetaan, kaadetaan vain vähän enemmän sitä sinne menemään sitä tavaraa. No ne, näin. Sit saadaan lähteä taas vetämään. Oliko se nyt niinku päivän kolmas? Joo, vielä joku varmaan pari keissiä pitäis kaivaa. Vittu kun tää vettäkin tulee. Täällä on muutenkin niinku jotenkin synkkää, niin sitten vielä tää kauhea vesisade tässä, niin ihan kauheasti nyt lämmittele tässä kaivella. Jotenkin niinku kello on niinku 2:30 päivällä ja täällä on niinku mun mielestä niin pimeetä koko ajan, jotta ja musta tuntuu, että toi valokaan ei auta, niinku mikään valo ei auta mitään. Ei tällaisia vajaita kuormia nyt jumalauta ruveta ottamaan. Yhtään magnitudia. Sitähän tuli jo niinku monta grammaa, mutta kun se sankonkaan ei tullut yhtään. Mitä se sanko oli? Tuliko se 2% tavaraa? Tuleeko sinne vain 2% sitä magnitudia vai mikä juttu se oikein oli? Ja sitten, että jos mä haluan sen magnituden nyt mennä hommaamaan sinne mikä se nyt on sen, sinne sille jäbälle, joka tekee niitä kultaharkkoja, niin joutuisinko mä niinku Kuinka se sangon, kun mä joudun viedä sille, vai miten se homma toimii? Koska se jännä, että kulta tulee tohon, niin kuin tohon systeemiin, ja siinä on ihan selvästi paikka aina ne valot jää päälle. Onneksi se antaa ton varoituksen, jotta akku loppuu, nimittäin se olisi aina loppu se akku. Joo, kyllä täällä pelit ja vehkehet vielä käy. Näin, ja siitä ei muuta kuin lapa täytehän. Kiita täytehän tavaraa ja noin ja sitten lähdetään taas tuonne ja tehdään sen niin sanottu viimeinen kaivaus. Mä uskon, että sen jälkeen noi rupii olemaan aika lailla täysiä noi hommat tossa. Tää vesisarja on kyllä perseestä, en tiedä muuta sanoa. Muuta kuin, että ihan hanurista. Näin ja sieltä sitten, saisiko yhtään valoa tänne? Huonosti. Kai se sinne suurin piirtein nyt täyteen tuli. Vittu, 3%! Yes! Tää itse asiassa en tiedä toimiiko, mutta tämä on ihan järkyttävä. Mä en ymmärrä, miten tää tällainen kuvakulma tuli. Ysi kaasi. Ja olisiko se siitä? Oh. Ja taas valot jäi päälle. Noni, ei jäänyt enää.
On siinä jonkinmoinen reikä tullut saatua, mutta... Kyllä reijän kokoa pitäisi paljon vielä kasvattaa. Paljon. Et en tiedä, voisiko se olla sellainen järkevä hankinta tosiaan se kuormaamella oleva Vekotin. Voisiko se semmonen niin kuin fiksu. Mitenkään musta niin kuin näyttää, että nuo on aika täynnä kaikki. Pitääköhän käydä katsomassa niin kuin tämän kippaa. Ettei nyt tule tehtyä mitään typerää ratkaisua. 94, 93. Siis täällähän on oikeesti nämä systeemit ihan täynnä. Mitä helvettiä? Kaivoako mä yhden niinku ylimääräisen? Mä tästä aina vähän voi kaataa kiellon päälle. Noin. Nyt odotellaan, että tämä tekee tästä hommelit loppuun ja sen jälkeen ruvetaan huuhtomaan. Voi vitsi. Ysi viis. Onko tuolla? Tuolla on vielä 10%. Ei, kyllä se varmaan saa tiettäkö koko läjän siitä. Ei se tuu tänne satkua millään. Mutta ei se nyt aivan välttämätöntä pakkua. No joo, nyt siellä tulee 100. Joo. Rupiaa pikkuhiljaa se nyt muuttumaan 100:lle, niin. Eiköhän se on nyt siinä sitten. 96 on noin. Joo, tämä saa luvan kelevata. Ei mitään muuta, kun otetaan ja sammutellaan toi ja sitten vaihdetaan tosta trommelista tuo tuonne ja sitten pannaan pelkkä vesipumppu ja power splitteri päälle. Näin. Sitten aloitetaanpa siitä, että haetaan tuonne sankohon vettä. No niin, nyt toivotaan kunnon kultasatsia. Oikein niinku semmoista, että nyt sitä kultaa tulee ihan hulluna. Toi vesipumppu on musta hyvin vaarallisen tuntunen tapaus, kun se on vähän semmonen. Huomaatteko, niin se pikkusen sätii tossa ja näin, se on vähän semmonen epäilyttävä. Näin ja sitten tuolta, noin, sitten lyödään se tuonne ja laitetaan se tuonne ja 25% vasta. Saadaan laittaa aika paljonkin. Aika paljonkin tavaritsiä, että sitä tulee hyvä. Saadaan monta kertaa käydä tuossa purolta hakemas vettä vielä, saatana. Se on hölmö kyllä, täytyy sanoa, että se on hölmö, että mä en ainakaan ole ymmärtänyt, että mitenkä niinku tässä sais tuohon tuohon, mikä tämä nyt on? Sankohon vettä muuta kuin tuolta, että mä en ole niinku huomannut, että saisko noista niinku letkuista vettä. Ei niistä mun mielestä oikein saa. Okei. Okay. Laita se matto sinne. Siellä on 50. Sitten haetaan taas lisää. Saadaankin hakea sitten, ruvetaan ottamaan siitä niitä isoja sankoja siitä. Siitä mikä se nyt on. 800,
871 grammaa on löytynyt niinku, siis ei ole löytynyt niinku oikeasti, täytyy sanoa, että erittäin huonosti on löytynyt tavaraa. Mä olen oikeasti tosi pettynyt tähän tavaran määrään. You forgot about the mining grill. Your gold be washed away. Vai pitääkö tää olla tota niin. Ei kai se siitä mihinkään nyt kerkeä karata. Mun. Ei vittu, mene nyt. Eikö, mene sinne ne. Kiitos. Noin. %74. Kyllä me se siihen sataseen kerätään. Mitä? Ai, mitä helvettiä tää nyt tapahtuu? Ota siitä. Miksi tämä grilli nyt ei. No niin, nyt. Jesus. Ja touhua. En siitä niin nopeasti kerkiä mihinkään kadota sen. Voihan mä itse asiassa sammuttaa tuon vesipumppuilla. Katsotaan, onko sillä mitään vaikutusta. Siis voisihan tuoda tämän vesipumpun täältä noille pilipalivehkeille, niin tämän saisi pitää tämän koko systeemin niin kuin tavallaan sammuksissa. Mutta en mä tiedä. Se nyt sitten se ihan sama. Ai niin, mulla jäi tonne vielä se yksi. Unohtui ihan täysin. No niin, otapas sieltä se. Ja sinne vaan pikkusen huuhtelua ja sitten se siitä ja sinne ja sitten otan tuosta toiselta puolelta. Ota se siitä käteen ja laita sinne. Sitten hypätään tuon toiselle puolelle. Näin. Elikäs näin ja sitten nyt on 98%. Sitten mä voin vielä hakea sen yhden satsin sieltä. Sieltä tota niin. Käydä ottamassa ja sitten vasta laittaa tuosta pelit ja vehkeä käyntiin ja katsoa, että paljonko sitä kultaa nyt sitten oikeasti tulee. Mä epäilen, että saattaa tulla jopa, eilen saatiin 200 grammaa, niin mä epäilen, että nyt ei puhuta niin kuin edes 200 grammasta. Koska nukettejakin on löytynyt niin vitun huonosti, että mä en usko niin kuin mitään nyt. Mä en usko mihinkään. En edes Jeesukseen. Jeesus ei tälle työmaalle, kun mä tuun jeesustelemaan. Luultavastikaan. Ota siitä se ja lyö se siihen, sitten se ja lyö se siihen ja sitten otat tuon matto tuolta ja biuu! Näin. Ja noin ja näin ja sitten tosta noin ja sitten no joo. Nyt mun tarvitsi sitten varmaan laittaa se vesipumppu päälle, että mä saisin nuo huuhdottua noi systeemit tosta. Tai saisin pesastua noi. Elikkä täältä näin. Okei, mä saan varmaan
kaataa ton tonne. Sitten... Mä en vielä. Mulla on näitä sankoja tässä niin paljon, että mä en vielä tota niin... tee mitään, vaan... nyt vaan... keräillään tästä... tästä nämä hommat. Haetaan täältäkin yksi sanko lisää. Koska jännitys tiivistyy sitten vasta, kun on saatu niinku... älä enempää rullaa sitä. Elikkä sieltä seuraava kultasanko. Sitten sinne vaan tyhjää tilalle. 72 pinnaa on tuolla täynnä. Okei. Haetaan lisää tyhjiä sankoja. Näin. Stoppi. Nyt olisi 3 tyhjää sankoa. 46% vielä kerkee hakee täältä. Tai pakkokin hakee. Ja tosin vain tuota kultaakin tietysti sitten on pestäväksi niin kuin varsinaisia kultasankoja jonkun verran, mutta... siellä vielä 22%. Joo, sittenhän tietysti nämä vellit täältä. Noniin, tuu sieltä. Siinä olisi taas yksi kultasanko. Saa laittaa vissiin ottalampun taas päälle, kun ei täällä näe mitään. Tuo Hawkpanin nyt, kun lentäisi helvettiin täältä näin. Ei tarvitsisi miettiä sitä enempää. Joo. On tässä vain näitä pestäviä kultasankojakin tietysti tullut, jotta ei voi niinku valittaa. Sitten tuolla vielä toi yksi. Mikä pitää kaataa. Sittenhän tuolla on vielä semmonen juttu, jotta... siellähän on vielä semmonen juttu sitten, että siellä on vielä se... yksi kirstu tuolla ylempänä. Itse asiassa niitä kirstuja taitaa tulla 2, kun mä otan tämän täältä ja käyn tämän kaatamassa ensiksi. Ensiksi tuonne ja... saapa saatana nähdä, piisaako kuulkaa meidän ostamat sangot tähän hommaan ollenkaan. Mä rupeani vähän jännittämään. Sitten otetaan tuo ja mennään sinne lapioomahan tänne. Tuolta noin. Joo, mä turnaan sen veten offille. On tässä nyt vaan montakin sangoollista jo tullut. 21%. Kai mä nyt sitten sammutan ton veten siksi aikaa, jotta saadaan se sieltä se yksi systeemi tyhjättyä. Ja sitten kun se on saatu tyhjättyä, niin sitten ihmetellään enemmän. Tää on niin hölmö homma. Mä en ymmärrä, miksi tässä on pakko olla tää kansi päällä. Tää on jotenkin niinku hölmö homma ikinä. Okei, että tosta noin. Mutta voi olla, että joudutaan pikkusen hakemaan vielä tuota autosta lisää sankoja, että saadaan kaikki
kaikki sangot tuonne niin sanotusti kullanhuuhdonta pöydän rivihin tuota niin tarjoamaan antimiansa. Tai sitten ei, en tiedä. No niin. Noin. Ai. Joo, kyllä mä joudun hakemaan. Onhan täällä 46%. Saa laittaa vesipumpun päälle ja ottaa. Voi olla, että jopa tarvitaan vielä kaksikin sankua. Onko niitä täällä vielä? Oh. No täällä on vielä kaksi. Täällä on vielä kaksi. Ei, oli tossa vissiin kolmaskin tossa. Sitten nyt niinku päästään siihen tilanteeseen, että kohta niinku leukarinta ja kohti uusia pettymyksiä, sillä mulla on vähän semmoinen paha tunne, että saadaan joku tyyli 150 grammaa, joka olisi ihan vitun nöyryyttävää siinä suhteessa, että mä oon tässä niinku puolitoista tuntia kaivannut. Niin, voin sanoa, että sit se harmitus opii olemaan niinku niin suuri, etten tiedä enää riittääkö se 4000 näyttökertaa. Onneksi tää sanko nyt piisaa. Ei tarvitse enempää miettiä asiaa. Yes. Kyllä. Sitten me ruvetaan täältä viskomaan tuonne näitä sankoja. Mistäs tämä Möbelsons lähti päälle? Tuolta. Nyt sitten kaataan nämä kaikki sangot tonne, niin terveä. Vain odotellaan, että se menee jonkin 45%, että saadaan kaataa lisää. Seuraava sanko käteen. Taas odotellaan 45%. Mä haluan nähdä sen kokonaissalton niin kuin sillai fiksusti. Niin sen takia mä teen sen näin. Noin, 94 nousi siitä. Sitten taas odotellaan, koska silloin se antaa se, näyttää sen kokonaissaltoon, kun nämä kaikki sangot on käyty läpi. Ja toi on tavallaan se niin kuin lopettanut työstönsä tuo huuhdontapöytä, niin se näyttää sen kokonaissalton, mitä sille tulee. Mulla on aina paha aavistus, että sitä ei tule. Sitä ei tule. Joo, enää montaa sanku. En tiedä, olisiko sillä Nugenaattorilla sitten, vai mikä se on, Nugettori, mikä se on, niin olisiko siitä niin oikeasti tässä jotain hyötyä, että jos sen jälkeen, jos vielä ajais nämä kamat, vissiin mä uskoisin, että se pitää ajaa ennen tätä viimeisintä vaihetta, niin olisiko siinä sitten tavallaan se vielä yksi mahdollisuus, että siitä voisi jotakin nugetteja tulla tai jotain muuta vastaavaa. Mikä se niin kuin on se homman nimi siinä, mä en oikein tiedä. No niin. Pudota. Näin. Kyllähän niitä useampi sanko on siinä tullut pöydälle laitettu. Ja saldo näyttää mun mielestä aivan järkyttävän paskalta tähän mennessä. Saldo näyttää jotenkin niin huonolta, että melkein itku tulee. Aivan järkyttävän huonolta. Mä en edes vittu viitti, mä en edes olla näärä. Mä en yhtään muista paljonko sitä kultaa oli ennen kuin tätä ruvettiin tekemään, mutta mun mielestä tuo ei ole noussut nyt kyllä ihan kauheasti. Kauheasti toi kultamittari tossa, että
pahat on epäilykset siitä, jotta... Jotta tota ne... Huonot oli. Se oli viimeinen sanko. Nyt vain odotellaan tuomiota sinne asti, että viimeiset systeemit on peseytynyt. Kyllä vaikuttaa pahalle. Ei edes 1300 grammaa nouse. Ei jumalauta. Siihen loppuu nyt. Nyt loppuu. Se oli siinä. 406 grammaa kultaa. No se on parempi kuin se eilinen 200 grammaa. No puolet parempi, mutta... On se kuitenkin. On se saatana huonosti. Miettii, että se ei ole edes 20 tonnia. Jos mä käyn sen nyt niin kuin tavallaan... Jos mä kävisin sen sulattamassa, niin se ei olisi 20 tonniakaan. Niin, on se kuulkaa helvetin huono. Jotta ei se kyllä niinku ei se kyllä kauhean hyvä oo. Kukaan ei halua mulle töihin. No ei varmaan, kun ei mulla rahaa maksaa palkka. Mutta nyt meikäläni kiittää kuitenkin tästä mukana tämän päivän jakson katsomassa ja katsotaan mitä seuraavaksi. Moi moi!